Paraskaan laihdutusohjaus ei yleensä mene ykkösellä ihan nappiin. Eli on aivan yleistä ja tyypillistä, jopa painonhallintaopettelun prosessiin kuuluvaa, että kaikki ei mene ihan suunnitellusti ja ehkä saadaan jotain tuloksia, mutta ne meinaa vähän palata takaisinpäin. Ja tämä johtuu siitä, että kun me tehdään sitä alkuselvitystä ja jutellaan ihmisten kanssa ja mietitään, mistä painonhallinnassa on kysymys, niin kuitenkin siellä on monennäköisiä tekijöitä, joihin me ei aina ihan päästä kiinni. Ehkä sillä hetkellä alussa näyttää, että pitää tehdä jotakin, paino laskee, mutta sitten alkaakin joku hirttämään siinä tuloksessa. Ja vasta siinä vaiheessa me huomataankin joku vielä uusi asia. Tyyliin, me ei oltukaan aikaisemmin huomattu, mutta itse asiassa toi sun työtilanne tai ihmissuhdetilanne tai joku jaksamisen osa-alue onkin itse siinä jamassa, että meidän pitää tarttua tähän. Että nyt se nousee esiin se jaksamisen vaikeus siellä ja niin kuin vaikeuttamaan tätä painonlaskua. Ja tavallaan sieltä nousee uusia tärkeitä asioita sen prosessin aikana esiin, joita ei ehkä alkuvaiheessa huomattukaan. Tämä on ihan normaalia. Ja sen takia tämmöisiä niin kuin repsahduksia tai se, että asiat ei mennyt nappiin, niitä ei kannata harmitella tai ajatella, että joku meni pieleen, vaan päinvastoin pitäisi koittaa olla iloinen, että hyvä, että tämäkin nousi esiin tässä ohjauksen aikana. Koska muuten se sama pommi saattaisi nousta esiin sitten myöhemmin, kun asiakas ei enää ole ohjauksessa. Ja sitten ei pystyttäisi niin kuin peilaamaan sitä, että mitä tälle asialle nyt pitää tehdä. Se on sitten ehkä toinen asia, että ihmiset kanssa joskus onnistuu laihtumaan, pysyy laihtuneena useampia vuosia, mutta sitten jotain tapahtuu ja paino nousee uudestaan. Tai oikeastaan se on eri kuvio tästä samasta ilmiöstä, että silloinkin saattoi jo näyttää niin kuin siltä, että onnistui ja kaikki meni hyvin, mutta loppujen lopuksi jotain jäi käsittelemättä. Jossain oli joku asia, jota me ei alussa huomattu silloinkaan, ja se joudutaan ehkä sitten muutaman vuoden päästä, kun painonhallinnan vaikeudet uudestaan nostaa päätään ja alkaa opettelemaan. Tai tietysti voi olla kyse siitä, että elämä on yksinkertaisesti muuttunut myöskin sen verran, että joku uusi yhtälö on tullut mukaan kuvaan, joka pitää opetella. Että se on kiva, jos tämä painonhallinta menee niin, että annetaan tämä yksi opettelu ja kaikki menee hyvin sen jälkeen, mutta yleensä tätä saa reflektoida useamman kerran matkan varrella ennen kuin loppujen lopuksi se pysyvä painonhallinta sitten löytyy.